Hei, tässä videossa me menemme hakemaan Korson S-Marketista läikkyä. Korson S-Marketiin on siis tullut läikkyä nyt. Minä olin laittanut sinne palautteen, sinne Korson S-Marketille. Joten käydäänpä siinä katsomassa nyt tässä välissä. Minä olin siis Fordien kautta laittanut sinne toiveen silloin heinäkuussa, että sinne tulisi läikkyä. Ja se näkyy tässä. Ja kun siinä lukee anonyymi, niin nyt minä näytän vielä sähköpostistani todisteen, että se olin minä. Mutta eiköhän jatketa siellä taas sitten päävideon parissa. Sitä siis tuli sinne silloin perjantaina. Olikohan se? No en minä muista mikä perjantai, mutta se oli joku perjantai. Siinä Metsäsuon toisessa osassahan minä kerroin, että sitä ei löytynyt Korsosta mistään, niin nyt ainakin sitten tuolta löytyy. Joten mennään siinä katsomaan. Missä sitä läikkyä mahtaa täällä olla? Käydään kaikki nämä paikat läpi. Mä veikkaan, että se jossain tuolla noin, mutta käydään täällä katsomassa. Nämä on siis ensimmäinen kerta, kun mä käyn täällä sen jälkeen, kun se läikky tuli tänne. Toivottavasti sitä on täällä, eikä se ole loppunut. Olisiko se täällä? No, voi ei, läikky on päässyt loppumaan. Tässä sitä olisi, kun huomaatte, läikkyjuoma, mutta ei ole. No niin, me olemme taas täällä S-Marketissa. Nyt on seuraava päivä. Selviää, onko tullut läikkyä. Eikö vieläkään? Tyhjä edelleen. Nyt on sitten torstai. Katsotaan, onko sitä läikkyä tänään tullut sinne. Tästä mennään ovesta sisään ja tuonne juoma-osastolle. Taas kävellään tätä samaa reittiä niin kuin tuossa kahtena viime päivänä. Ai ai, taas sama tulos. Nyt on perjantai, eli se päivä, jolloin tämän videon pitäisi tulla sille Kort-TV:lle. Nyt jää nähtäväksi, että ehtiikö se tulla sinne kello 2 mennessä, nimittäin siihen on tällä hetkellä aikaa sellainen 1,5 tuntia, joten menee ehkä vähän tiukalla. Mennään vaikka päätään läpi tällä kertaa, koska jos menee aina samaan reittiin, niin se tulee kauhan tylsä. Minä ainakin aloin kyllästyä, kun minä katsoin sitä editoidessa. Ei siellä tänäänkään ollut läikkyä. Joten tämä video ei olekaan siitä, että Korson S-Marketista saa nyt läikkyä, vaan se onkin nyt, että täältä ei saa läikkyä. Jos tänne tulee jossain vaiheessa sitä, niin siitä tulee video. Mutta tällä kertaa täältä ei saa vielä läikkyä, vaikka sitä pitäisi olla. Ei kai muuta tällä kertaa, hei hei.